Pääse kiekkoon kiinni. Puhtasalo, heittoviiva, loistava lätty ja sieltä lähtee seuraava toimitus maalin eteen ja sieltä tulee ottelun avaus maali. Tuomas Komolainen maalin edestä pistää kauden 7. maalinsa ja tämä maali tulee kyllä puoli vahingossa, ei voi muuta sanoa. Heittoviivasta maalin eteen ja jostakin kimpoilee sillä tavalla, että Komolainen pääsee tinttaamaan lähestulkoon tyhjään IPK maaliin. Tässä vielä tilanne nähdään ja tilanne lähtee kyllä kieltämättä Mika Huhtasalon laatu lätystä sinne maalin edustalle tai viivaan ja sieltä lähtee toimitus sitten maalin eteen. Ja Dennis Kodla, Kalpa maalivahti, yllätetty IPK:n tolppien välissä ensimmäisen kerran. Ensimmäistä erää pelaamatta. Ja täytyy sanoa, että pelikarhut istuu välittömästi jälleen kuskin pukille näiden rangaistusten jälkeen. Ruskanen avaa. Avaus kuitenkin menee suoraan jahan ja tämä menee sitten suoraan maaliin. Nyt täytyy sanoa kyllä, että Dennis Kodla IPK maalilla, en tiedä ottaako kiekko jostakin sitten kimmoketta, mutta kyllä tämä nyt jo luvattoman helposti menee. Ja katsotaan, kelle tämä maali sitten loppujen lopuksi merkitään. Viivasta lähtee tällainen puolittainen Kaali Perhonen kohti IPK maalia ja peli on 2-0. Tässä vielä nähdään tilanne uudelleen ja näyttää siltä, että kyllä se suoraan menee. IPK on hyvä hönkä. Se saa ainakin seuraavan kolauksen, kun Roki siirtyy 2-0 ottelussa johto nopeasti. Ylivoima hyökkäys Heikkilä. Hänet pelataan sinne laitaan ja näin sitten kiekko jää lopulta sitten Korpelalle. Ja Korpela palauttaa puolustukseen. Pitkään siellä katsellaan Pietilä. Heittää keskialueelle. Siellä on ensimmäisenä vastassa Penttinen. Penttinen avaa hyökkäys sinisen. Nyt on savolaisella paikka ja Savolainen mitä tekee? Veivaa kyllä melkoiset veivit! Jere Savolainen pistää nyt sitten ensimmäisen kerran Paavo Hölsön aivan totaalisesti Kevaliolle siellä, kun reilu 1,5 minuuttia toista erää pelattu. Ja IPK välittömästi tämän alivoiman jälkeen kairaa pelin 1-2 ja se on todella, todella tärkeä maali. Jere Savolainen nappaa tämän irtokiekon haltuunsa ja lähtee välittömästi pelaamaan kohti maalia. Siinä jää Komolainen kyllä aivan telineisiin. Ja telineisiin jää myöskin maalivahti Paavo Hölsä, kun Savolainen veivaa, backhand, forehand, backhand, ja boom, boom, boom! Sanoo myöskin aikanaan Juhani Tamminen, ei kuitenkaan kyseinen herrasmies, joka tähän seuraavaan aloitukseen kyyristyy. Ottaa sisään. Klytseroff ensimmäisen Rokin puolustajista kiekossa. Hyvin painaa IPK. Hyökkäys siellä taklauksella loppuun asti. Roki tulee kuitenkin paineenalta pois. Voseniljeke pysähtyy siihen hyökkäys siniselle. Heiskanen täyteen vauhtiin lähtee polkemaan oikeaa kaistaa. Klytseroff ja aivan telineisiin! Eetu Patronen ja 2-2! Ja nyt alkaa kyllä sellainen löyly, että oksat pois. 3,5 minuuttia palattu toista erää. Ja kotijoukkue tasoittaa pelin 2-2 ja katsokaa miten Patroselle maistuu. Patroselle maistuu tällä hetkellä mansikka, ei voi muuta sanoa. Kyllä loistava tilanne jälleen sinne maalin eteen ja se lähtee Heiskasen loistavasta polkemisesta sinne maalin edustalle. Heitto maalin eteen ja Hölsä sylkee eteensä kuin 16-vuotias teini ja Patronen paikalla. Ja boom, peli on 2-2. Loskentan laituri pystyy. Siellä käydään sitten tuomariston puolesta palaveria vielä tuolla Kortlan maalilla. Siellä ilmeisesti annetaan hieman ohjeita slovakki maalivahdille, mutta näin vain. Lähtee sitten Radek Veseli tulemaan kohti IPK maalia. Ota nyt Kortla kiinni. No ei ota Kortla kiinni, vaan Veseli veivaa nyt sitten Kortlan kahville. Ja ujuttaa sieltä puikoista sisään. Ja Roki siirtyy jälleen ottelussa johtoon 2-3. Vajaa 6 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta. Ja kyllä tämä pikkaisen murheelliseen paikkaan tulee. Ei mahda mitään tämän sirkuksen kolmanteen näytökseen. Kotijoukko IPK hoitaa ensimmäisen aloituksen. Avaus keskialueelle. Hämäläinen nostaa kiekon sinne. Ai katsokaa! Kotosalmen poika pistää kiekon läheltä ylös ja peli on 3-3. Ja katsokaa mikä on Janne Kotosalmen haltuunotto. Ei voi muuta sanoa, kun kädet pystyy Janne Kotosalmi ottaa Hämäläisen syötön ilmasta haltuun. Voi luoja! Salmela jää katsomaan, että no niin! Janne Kotosalmi, 9 sekuntia pelataan kolmatta erää. Ja peli on 3-3. Nämä IPK vahvat eränalut, ne saavat jatkoa. Terapu uudelleen. Hyvä avaus hyökkäys sinisen Komulan loistolevitys oikealle puolelle ja sitten tulee kyllä komea maali. Se on Pälve, joka siirtää kiekon tyhjään häkkiin. Ja täytyy sanoa, että Huhtasalon syöttö, se on maailmanluokkaa. Se tulee suoraan sinne tyhjään paikkaan. Ja siinä aukeaa kyllä IPK viisikko aivan totaalisesti ja peli on yhtäkkiä 3-4. Tässä vielä nähdään, kun
IPK-viisikko sekoilee, siellä jää Juha Virtanen pikkaisen arpomaani ja siellä on Harri Pälve aivan yksinään ja pistää kiekon tyhjään maaliin ja helppo maali se kyllä on. Ei sitä pääse yhtään mihinkään, Dennis Kotlaa turha syyttää tästä takaiskuosumasta. Jalalla kiekko ylöspuna, sen jälkeen kiekko päättyy. Siellä on Antto Kokkonen, IPK pelää ensimmäisenä. Ai mikä on Anton Kokkosen ratkaisu! Korpela niittaa pelin 3-5. Ja nyt täytyy kyllä ihmetellä, että katkeako sillä Antto Kokkosella verisuoni päästä, vaan mitä tässä tapahtuu, nimittäin mies toimittaa suoraan siihen etukulmalle Korpelalle, joka niittaa kiekon etupajatsoon. Ja näin sitten vierasjoukkue kahden maalin johto. Johto lukemiin. Tässä vielä nähdään tilanne uudelleen. Torvenen luistelee tilanteesta ohi ja näin. Kokkoselle täytyy kyllä merkitä lähestulkoon syöttö. Pistetään Korpelan viidenteen Rokin maaliin. Virtanen. Ja Virtanen aloituksen onnistuu IPK:lle kairaamaan. Torvenen tulee viivasta vastaan ja nyt on Tolvaselle tilaa siinä. Järvellä kaatua ja ei kunnon jälleen pelata sen mannen edustalle. Ei tule kuitenkaan valmistavan. Tamminen lähtee tuomaan vasta hyökkäystä. Oikea kaistaa pitkin. Kokkonen on siellä vastassa, mutta Tamminen pitää kyllä hienosti pienessä tilassa jälleen kiekkoa hallussaan. Loistava toimitus viivaan. Neva Ahon, oi oi, kun on kaunis syöttö. Neva Ahon lätty lähtee sinne takakulmalle. Ja Olli-Matti Järvenä niittaa pelin 3-6 ja Kankaan Monttu hiljenee. 9.57 on ottanut kolmatta erää pelattu ja kyllä tässä nyt näyttää siltä, että IPK on vahva pelaaminen tänään. Siitä ei palkintona sarjapisteitä ole, kyllä lähtee komea syöttö ja siellä jälleen, onko se nyt Antto Kokkonen, joka katselee, kun oma mies tinttaa takakulmalta kiekon tyhjään maaliin.